Ja Aki Lahtinen sitä linkoamaan jälleen. Tyypillinen suomalainen tekopaikka tässä. Lahtisen pitkä heitto tuohon etunurkalle. Onko suomalaisia? On! Ja siellä on maali! Ari Chico Hjelm, jonka lempinimi Chico. Brasilian yhden tähden lempinimi. Ja Chico on maalintekijänä. Paperisilppua lentää Helsingin Olympiastadionilla. Suomi johtaa 1-0. Näistä on suomalaiset ennenkin tehneet maaleja. Lahtinen heittää, brasilialaispelaajasta tulee pallo ja sitten se pomppaa Hjelmille ja hän puskee ohi maalivahti Carlosin. Suomi johtaa 1-0. Ottelu oli pelattu 15 minuuttia. Jälleen heittämään. Samaan aikaan täällä poliisisoittokunta jo valmistautuu puolia ja viettoon ja ryhmittyy tuohon itäkatsomon eteen soittamaan. Romario pääsee kuitenkin vapaaksi ja pistää pallon maaliin. Ruotsalaistuomari Fredriksson näyttää palloa keskiympyrään. Romario, tuorena miehenä kentälle tullut pelaaja, tasoittaa ottelun, kun peliä on pelattu 43 minuuttia. 1-1. Tässä näette, kuinka helposti hänelle avautuu tuosta keskeltä väylämaalintekoon ja tuonne takanurkkaan hän sijoittaa pallon hyvin ohi Laukkasen. Aki Lahtinen oli pelaaja, joka kaatui sinne Romarion eteen ja näin peli on 1. Valdu. Rai, jolla pituutta saman verran kuin Sokratesilla veljellään. Ja sieltä tulee sitten Valdun läpisyöksy ja pallo tuosta etunurkasta sisään. Brasilia johtaa 2-1. Ja tällaisia kuvioita ovat nämä miehet opetelleet katsomolle näytettäväksi. Näitähän me olemme tottuneet näkemään. Brasilialaiset ovat innoissaan. He johtavat tätä ottelua nyt 2-1, kun ottelua oli pelattu 4 minuuttia. Toista puoliaikaa ja etunurkasta pallo uppoaa sisään. Valdu pääsee siitä suomalaiselta karkuun. Ja Europeuskaan ei ehdi tuossa jalkaansa pistää väliin. 20 metriä ennen Brasilian aluetta ja tuossa ei ollut paitsiota. Miller pääsee yksin harhauttamaan Laukkasen ja tekee maalin. Näin Brasilia siirtyy 3-1 tässä ottelussa johtoon ja tuo tilannehan lähti melkoisen kaukaa, kun Miller sitten päätti tuon läpisyöksynsä. Tässä näette, Miller on siellä yksikseen. Ilmeisesti ei ollut sitten paitsiossa. Tuolla toisella laidalla täytyy olla joku suomalainen pelaaja ja näin ei paitsiota liputettu ja Miller kiertää myös siitä sitten Kari Laukkasen, työntää pallon tuonne itselleen eteen ja aivan tyhjään maaliin hän pääsee siirtämään brasilialaiset 3-1 johtoon. Ja nyt tulee brasilialaisille harha. Siitä pääsee näyttävästi Jari Rantanen nostamaan pallon Ismo Liukselle ja suomalaiset tekevät toisen maalin tässä ottelussa. Ja se tulee jälleen pääpuskusta. Ismo Lius siis maalintekijä. Hjelm teki myös puskien Suomen avausmaalin. Brasilialaiset tekevät harhasyötön. Rantanen säntää sen perään, keskittää, syöttää mukavasti ja näin Ismo Lius, uusi sinne pelaaja, puskee näyttävästi maaliin.